No huomenta. Mitä se isäntä? Joo, oot päässyt jo työmatkuun. Joo, täällä se minäkin. Toimistolla. Kyllähän sinä tiedät. Palakka juoksee, mutta minä en. Joo, näin se on. Hiljastahan täällä on, kun mä römperissä. Joo, pitäis tossa. Ja lähden käymään tuolla kierroksella katsomassa, että näkyykö siellä niitä viime viikon pumpuja. Viime avaimia käytännössä. Joo, jotakin tuo järjestelmä sanoo. Täällä onko jotakin pitäisi olla jossakin. Eihän täällä näe eikä kuulu mitään. Ei risti siellä missä. Ensi viikolla ottaa huoltoon yhteyttä. Tulee varmistaa tuo järjestelmä. Siellä oltiin kuule Kuusamossa Pertinmäkillä, mutta eihän se tästä kallaa tullut, ei ollenkaan, mutta märkähän me otettiin ihan urakalla. Joo, kyllä me ensi viikonloppuna mennään kuule samaan reissu uudestaan. Katsotaan siellä. Mä tulin jo. Ei suakaan todellakaan näy tässä kuvassa.